Iltaa. Tervetuloa Lukunurkkaan. Tänään aloitamme kotimaisella erotiikkalehdellä. Erotiikka toteaa, ja hän seisoi aivan tiiviisti takanani, niin tiiviisti, että tunsin jotain kovaa, joka voimakkaasti etsi tietään pakaroitteni väliin. Erotiikka jatkaa, ja sitten se kova esine työntyi sisään. Ja samasta aiheesta jatkaa ruotsalainen if. Och damme fortsätt, sluta inte nu, fortsätt, så ja, hårdare, nu jag kommer, det går, och ja, så. Saksankielinen sexdoktor toteaa pääkirjoituksessaan, ja, sehr gut, komm jetzt, dein Schwanz ist wunderbar, komme, nyn, och danke. Ja katsauksemme päättää alankomaalainen Lenguas Calientes julkaisu. Och ja kommen, Juli, ikville Juli alepe, alleba Juli alepe, att Juli ville Juli hoerta in dit hotel me ekrit. Se tällä kertaa Lukunurkasta. Lukemisiin. Lukemisiin. Kunnes kun mä kurkkaan, tuntuu mielenkiintoista.